järjestelmä on 5-60-luvun järjestelmä, oikeastaan hyvin toimiva, raskastekoinen, vanha analogiasysteemin perustuva laite. Se on toiminut hyvin, se on aika huoltoystävällinen. Tietyt osat siinä on semmoiset, jotka vaatii vähän enemmän huoltoa, mutta niin sen aikaiseksi laitteeksi yllättävän hyvä. Ja mekaanisesta rakenteesta sen verran voisi sanoa, että kaikki toiminnat, mitä siinä rajakytkimet, lähes kaikki toiminta perustui releiden kärkien toimintaan tai erillisten rajakytkimien toimintaan. Että siellä ei ollut mitään semmoista nykyaikaisia sensoreita, mitkä olisi määritellyt sen toimintaa. Että kaikki oli hyvin vanhaa tekniikkaa. Hydrofoni on vedenalaisen äänen lähettämiseen ja vastaanottamiseen tarkoitettu laite. Ja siitä kansankielessä, eli henkilökunta käytti nimeä kanta. Se oli helpompi sanoa kuin joku hydrofoni. Eli tämä on se kanta. Ja kanta on se muotosuojan sisällä, joka on aluksen pohjan alapuolella. Noin 1,5 metriä aluksen pohjan alapuolella. Ja tämä hydrofoni on suojattu pisaran muotoisella virtaussuojalla. Eli hydrofoni ja kanta on sama asia. Kaikumittain on sukellusveneen paikantamiseen tarkoitettu väline, eli lähinnä etäisyyden mittaamista varten sukellusveneeseen. Kaikumittaimessa on lisätoiminta, jota käytetään, eli kuuntelulaite, joka on tällainen passiivinen laite, jolla kuunnellaan vedenalaisia ääniä. Ja tämä itse kaikumittain on aktiivinen laite. Kaikumittaimen toiminta perustuu äänen nopeuteen vedessä, joka on hieman suurempi, 3 kertaa suurempi kuin ilmassa. Ja kaikumittain mittaa tätä aikaa, kuinka kauan aikaa kuluu lähetyspulssin ja paluupulssin välillä. Ja siitä muodostuu kuvaputkelle merkki, josta mittaaja päättelee etäisyyden ja suuntiman maaliin. Samalla on myöskin piirturi, joka tallentaa nämä merkkijonot, jos siis maalista saadut merkkijonot. Kaikumittaaja päällikön ohjeiden mukaan suorittaa tietynlaista mittausta. Jos on siirrytty taistelumittaukseen, niin silloin on mukana myöskin piirturi ja laskin. Laskin laskee raketin heittimelle ampuma-arvot 400 metristä 1200 metrin, eli se muuttaa tämän heittimen korokulmaa. Ja päällikkö pyrkii niin sanottu koirankäyräsysteemillä ohjaamaan alusta. Hän näkee omalta näyttölaitteeltaan, mihin kaikumittauskanta osoittaa, ja hän pyrkii pitämään maalin aina keulan edessä. Mennään vaan sitten. No niin, tässä on MG11 kaikumittaimen vastaanotin yksikkö. Ja tähän liittyy monta erilaista komponenttia. Tässä on vahvistinyksikkö ja toinen vahvistinyksikkö sitten lisäkantaa varten. Sitten on itse näyttölaite on tässä keskellä. Tässä on A-näyttö, mistä seurattiin sitten kaikumerkkejä. Sitten on kuuntelu tai kuunteluvahvistin. Tämä suodatti ja muokkasi sitten sen äänen semmoiselle alueelle, operaattorin kuuloalueelle, kun näistähän se tuli suurempana taajuutena. Ja täällä on sitten yhteysvahvistin, jonka kautta sitten oli yhteysjohtaja, että tavallaan ei tarvinnut puheputkia käyttää. Tämä laite tässä on kannan ohjaan ja tällä ohjattiin sitä anturia, transduceria siellä kantahuoneessa.
Tässä oli tämmöinen pyörä, mistä sitä käänneltiin. Ja se servovahvistin ohjasi sitä kääntölaitetta siellä ja käänsi sitä kantaa. Ja täältä operaattori näki, että se seuraa mukana. Tässä keskellä on kompassiruusu. Tämä seurasi normaalisti aluksen omaa kulkusuuntaa. Sitten tässä on tämmöiset whipstakit. Näillä säädettiin etsintäsektorin rajoja. Silloin kun oltiin vesikuuntelulla, niin tämä automaattisesti täältä sai sen päälle tuosta vivusta, niin tämä alkoi kääntämään sitä anturia ja kelasi tätä etsintäsektorin väliä. Sitten kun siirryttiin kaikumittaukselle, niin sitten se toimi sillä tavalla, että se aloitti periaatteessa täältä ulkorajalta, lähetti sen yhden mikä oli mitta-alue silloin valittu. Sitten sen jälkeen se käänsi tietyn asteluvun, 15 astetta esimerkiksi taisi olla. Sen jälkeen se lähetti ja taas kuunteli sen, käänsi taas 15 astetta, kunnes oltiin täällä keulassa. Sen jälkeen se ajoi tänne vastapuolen rajaan ja alkoi täältä sitten taas kannaamaan sitä. Tämä oli semmoinen toiminto, mitä varmasti tuolla valvontakäytössä, kun oli määrätty valvonta, niin sitä käytettiin hyvin paljon. Laite toimi täällä ihan yksinään. Ja kertoi sitten, että valvonta pelaa, kuuntelukentät kuuli. Kyseessä on etäisyyspiirin. Tämä kuuluu periaatteessa asejärjestelmään. Täällä on märkäpaperirulla täällä sisällä, joka tietyllä nopeudella liikkuu eteenpäin. Kaiku mitattaessa tänne syntyy täällä kulkeva kelkka, piirtää kaikujäljet tänne paperille. Kaikumittaja ilmoittaa täältä etäisyyksiä tarvittaessa. Yleensä sen hoitaa kaikumittaja, joka hän näkee tuolta piirturilla. Kaveri seuraa sitä kaikujonoa, joka sieltä tulee. Hän siirtää tämän asteikon kaikujonon suuntaiseksi, josta saadaan suhteellinen nopeus. Ja kaikumitattaessa täältä kun seurataan sitä piirtojälkeä, niin kaikumittain seuraa tätä ja se lyhentää aina pulssiväliä sitä mukaan, mitä lähemmäksi maali tulee. Eli kun täällä seurataan, niin aina ping, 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 se nopeuttaa sitä, jotta saadaan maalista mahdollisimman monta ylimenoa. Ja tällä määritellään syvyysammunta. Tässä laivassa ei ollut keulan eteen ampuvaa squidia tai headshokia, vaan tässä on ainoastaan pudottimet, niin tämä ohjasi pudottimia. Eli tällä saatiin määriteltyä pommin pudotusaika. Ja jos olisi ollut esimerkiksi squid-heitin tässä, niin tällä olisi saatu myöskin ohjattua squid-heitintä. Ja näitä eri kytkimiä käyttäen ja pyöriä kääntämällään saatiin tämä suhteellinen nopeus ja sitten tämä aseitten ampuma-aika tai pommien pudotusaika tai hetki. Kun pudottimissa on huomioitava se, että ne on kannan takapuolella, eli kaikumittauskannan takapuolella, siinä on tietty viive ja sama jos ase olisi ollut esimerkiksi headshockki keulan etupuolella, niin siinä tästä asetetaan arvo, kuinka paljon se ase on kaikumittausanturin etupuolella. Tässä tämä on nyt sitten tämä raketin heitin RPU 1200 venäläisen nimeltään ja suomalaiset oli sitten syvyysraketin heitin 1200. Rakenteena on 5 putkea, 5 rakettia kerrallaan, 1 heitin pystyy ampumaan ja yleensä ammuttiin sitten joko yhdellä heittimellä tai sitten toisella. Ja voitiin myös ladata vajaasti, eli ei pistetty koko heitintä täyteen, vaan ammuttiin vain muutama. Silloin kun oli joku harjoitus kyseessä, niin varmaan käytettiin niitä vähemmän. Säästettiin noita kuulia. Itse lataus tapahtui sitten, tässä on kahva, laukaisukahva, siinä on nasta, joka sitten kohdistuu siihen raketin nalliin
ja sitten laukaisee sen sähköisesti. Ja raketti työnnettiin täältä, se nostettiin 2 miehen voimin ja työnnettiin tonne. Ja sitten se lukittu tämän salvan taakse, että se ei päässyt putoamaan sieltä pois. Silloin lataustilanteessa käytettiin muutaman asteen koroa, tai se ajoi automaattisesti toi laite sen korolle semmoiselle, että se on hiukan pystyssä. Sitten sen jälkeen pyöräytettiin sitä rakettia, että tulee kunnon kontakti. Täällä on tämmöinen kontaktinasta, että pyrstöön tulee kontakti ja sitten toinen kohti tulee täältä sitä nallia varten. Sitten kun heitin oli ladattu, niin sitten vaan odotettiin sitä sopivaa laukaisuhetkeä. Tämä oli suunnattu tai hyrrä seurasi aluksen liikkeitä ja tämä koro vaihteli sitten sen mukaan, että se aallokon keinuntaa, niin se ampumapiste pysyy periaatteessa niin kuin samana. Ja sitten se oli kiinteästi aluksen asennettu, niin sitten vaan alusta kääntämällä ajettiin sinne hyökkäyssuunnalle ja sitten kun laukaisuhetki tuli, niin asemies painoi nappulaa ja nalli sytytti tuon raketin ruutimoottori ja raketti lähti taivaalle. Kun heittimen pyörivät vahvistimet on käynnistetty, niin sen jälkeen voidaan heitintä ohjata. Heitintä voidaan ohjata tämän paneelin kautta molempia yhtä aikaa tai vuoron perään. Vasen heitin näkyy tuossa näkyy oikea heittimen mittari ja tässä on sitten keinunta, kun on hyrrä kytketty täältä näin. Kun kytketään hyrräsuuntaus, niin tästä nähdään ja aseiden pitää sitten seurata tätä viisaria, eli ne on yhdistetty sillä tavalla. Heittimen korokulmat nähdään tästä näin ja täältä saadaan erikseen käytettyä joko vasenta, oikeaa tai molempia heittimiä. Eli ne ovat hyrräseurannassa ja täällä on myöskin sitten latausasento, jolloin heittimet siirtyvät tähän latauskulmaan, eli muutaman asteen korolle. Ja tässä on ampumataulukko, josta nähdään millä korolla se ampuu, millä etäisyydelle. Eli jos laskin on jostain syystä päältä pois, niin saadaan tuosta etäisyyspiirturilta etäisyys, niin täältä voidaan sitten säätää korokulma sitä varten. Varmistin on tässä. Varmistin poistetaan komennosta, jonka jälkeen tapahtuu laukaisu komennosta. Laukaisu tapahtuu tästä mustasta nappulasta. Tässä voitaisiin vielä lisäksi kertoa sitten tämän raketin syvyyttäminen. Se oli täällä raketin etuosassa. Sinne kierrettiin silloin kun oli ladattu, niin laitettiin syvyytin. Ja sitten sitä syvyttämistä varten oli semmoinen metallinen avain, millä käännettiin sitä syvyyttä. Siellä oli semmoinen 3 kiekkoa siellä sisällä ja niiden asemaa säädettiin pyydetyksi. Ja sitten sen jälkeen siinä oli tämmöinen mekaaninen varmisti siinä syvyyttimessä. Se otettiin pois ja sen jälkeen sitten työnnettiin se toi raketti tonne ja se oli käyttövalmis. Päällikkö määräsi veden syvyydestä riippuen mikä on ammuksen räjähdyssyvyys ja lataus oli noin 34 kiloa. Ja jos kaikki oli syvyytetty samaan, niin räjähti periaatteessa samanaikaisesti. Et se oli aikamoinen kenttä, joka 340 kilo räjähdysainetta räjähti periaatteessa yhtä aikaa. Kun ne vanha Headshot, joka oli Saattajisen Matti Kurjassa, ne oli periaatteessa kosketusammukset. Tai jos niiden suuntaa jyrkästi poikkeutettiin, esimerkiksi potkurivirtaan, niin se räjähti ja sitten räjähti koko kenttä, jos yksi räjähti. Että näissä olisi selvä ero räjähdys tästä, mikä aiheuttaa sen räjäytyksen.
Niin, ja siinä heittimessä ne putket, kun yksi heitin sisälsi viisi putkea, jos molemmat laidat, niin 10 ammusta ja sitten niissä oli vähän kulmaeroa niissä putkissa, niin sitten tuli aika iso kenttä. Että samalla se oli vähän niin kuin haulikolla ampuisi, että tuli semmoinen vähän laajempi kenttä, missä sitten ne pommit räjähteli, tai raketin räjähdysosa. Se oli muutama 100 metriä halkasijaltaan.